Ruhijärven reitti löytyy kirjasta Nuksian retkeilyopas Tommi Sirviö, eikä sitä ole merkitty maasta. Luontokeskushaltijalle pääsee bussilla tai auton voi jättää sinne parkkiin. Reitti lähtee haltijan pihalta, Haukkalammelle johtava yhdyspolkua pitkin. Punjonsuon kohdilla pääset käyttämään omaa suunnistustaitoa. Maastossa polku on selkeä ja helposti löydettävissä. Ruhijärven läheltä löytyvä kalliohalkeama on näyttävä. Pääset myös tutkimaan kalliohalkeamaa lähempää laskeutumalla alas suolle. Ruhijärven rantoja kulkiessa löytää haihtelevaa metsäluontoa ja pienen kyrön. Ruhijärven rannalla pääset myös nauttimaan rekkarannasta ja upeista järvimaisemista. Nuksion lammet ovat kauniita ja pääset tämän polun varrella ihailemaan yhtä niistä kallioiden päältä.
Orajärvestä näet pienen vilauksen ja sen jälkeen pääset sukeltavan Peikkometsän siimeksen kohti Urjaa. Urjan rannalta löydät upealta paikalta viihtyisen taukopaikan, jossa voit nauttia eväistä. Kolmen perän jälkeen ylität puron ja saavut kuntoradalle. Kannattaa myös pistäytyä Merlammen lippakivin luolalla katsomassa. Kuntorataa pitkin voit palata takaisin haltijan pihalle tai reiltä voi vielä poiketa näköalapaikalle nauttimaan auringonlaskusta ja Pitkäjärven ympäröivästä maisemasta. Kulkemallani reitille kertyi pituutta monien mutkien kautta noin 18 kilometriä. Reitti on paikoitellen keskivaativa ja sen voi halutessa jakaa pienempiin osiin. Eikä tuo kanavan tilaaminenkaan ole kiellettyä.